Siinähän niitä ensimmäisiä koivuja näkyy tuolla jo. Niin on. Eivät ainakaan niin tiedä sitä. Kun eihän tässä nyt varmaan ole mitään liikennettä. Eihän tänne kukaan aje. Tänne ei jättää noita täytemaita ajaa nyt. Niin kuin tiellä heti. Niin. Mitenkä te nyt sitten tiedätte? Siitä vaan otettu tuo, mitkä yltää tähän tielle. Niin tässä on tehty näkyy tuo harvennusta tuolla Raivassa. Niin. Aloitetaanko tästä? Mitä? Joo. Eikö sinun päivä ole pitänyt dokumentti laittaa sille Villelle sitten kanssa? Ai sinä laitot? Joo, eitä käsi. Jaa. Tästä kohti en ottanut kuvaa, mutta tää on ihan samanlainen kuin tuolla. Niin on. Tänään olisi harvennut sanonut, että kuusiakin harvennettama, nehän tekee sitten omina hommina. Niin, niitä saavat itse. Puheella tää ylispuukoivu. Ylispuukoivu, joo kyllä. Nimenomaan. Tuollakin on jo helekkarin paksu tuossa. Niin on. Tuohan varjostaa kanssa tuota kuusta tuossa. Joo, se meni sitten ihan niinku tuommoiset pois. Joo, kaikki nämä. Jätetäänkö tähän mitään tänne? Aukko jätettävä, eikö tuommoista? Kyllähän se sekin haittaa. Niin. Sehän näkyy heti, mikä haittaa tuolla kuusen kasvua sillä. Tässä niinku silleen yltämakka mikä nyt on. Niin, tässähän meni sellainen nääkä ja töpäin. Kaikki. Mie ainakin ottaisin ja täältä ihan laitannan kaikki nuo koivut. Nää haittaa, kato, kun sä katot niin. Ihanhan ne on täysin joutapiko. Kyllä, kyllä. On. Niin kuin näkyy noissa latvoista, kato miten se kärsii tuo latvakasvu. Tuosta se on hyvä esimerkki katsoa tuo latva. Jos latva on sellainen kuivan käppänä, niin silloin se on niin kuin tiellä tuo. Tästäkin siihen saat jo aika paljon. Tieltä kaikki vaan, ei kun tänne vaan. Tänne päin kannattaa katsoa, niin ei tarvitse nykkiä niin pitkiä matkoja. Niin, ei. Kun eihän tässä ole mitään liikennettä. Ei. Sä miettii, että pääset helpommalla tässä vielä. Semmosta. Joo, vaan kiva saha soi. Tuollakinhan näkyy nuo kaksi. On ja täällä haastaa koivua. Ei me tulla edemmäs. Niin, tässä tien varressa. Yleensä miten pitkä se vuoro? 6,5 metriä. Joo. 6,5 metriä lähtee. Niin kuin ei tuommoista mikä tuollakin vähän eteenpäin. No ei ihan tuo. Ei kehto. Tänne kaattaa ja pitäisi pitkästi sitten jättää. Ei kehto. Ei semmoista ruveta. Niin, kyllä. Siihen semmoista ei ole lupaa, että mitään ajouria lähtee. Niin, eli Sen verran kaukana niin on. Tuonnehan pitäisi ehtiä uraat sitten ja kaikki. Niin keskelle vähän niinku katkaisematta jättää. Kannattaako tehdä semmoista? Kato sitten katkaiset sen kouralle. Otetaanko ollenkaan siitä asti? Ei. Ei tie vaan ihan silleen. No niin. Suurin piirtein 3. Saa sen olla 4 vaan miten se Paavo jaksatko siinä vetteessä? Se 3 on parempi. Niin, mie luulen kanssa. Se on muuten niinku käsittelynkin kannalta. Niin, vittumainen tehdä sitten. Joo. 3 on aika hyvä. Miten sä märäsit sen tiedä pois mitä? Mun mielestä en tiedä mun mielestä määrässä me saa mestään paikkoa. Niin, se on aika paljon tuolta jos tiedekkaava, niin aika paljon rissua mun. No niin, ja siihen tulloo tähän, ne pitää raivata. Tätä ja tukki. No niin, on. Niin jos, ei sitä tiedä, jos ne tulloo tuon. Sitä tulloo kyllä rissuista. Kauihan se miten haluat ohuun asti karttiin. Ei se on niinku me on tehnyt yli. Niitä ei vähän niinku puitu. Ei melkeinpä puitu. Vittu mitä kehtoo se sormenpakkirisuja. Eiköhän
tehdään se 7-5 senttiä. Mittääkö sitä nurin niin tuota on? Ei kauan tuonne mehtään päin, niin siitä vähän veät lautapään. Joo. Mieluummin veät tuota pölliä. No niin. No niin. Niin se on saatananmoinen raivo niistä risuista. Näitä raivota muuten pois. Tulle. Kyllä. Tulle. Niin. Nimenomaan katohan nyt, miten se varjostaa näitä. Onko se ihan istutettuna kuusikko? Joo. Ai niin, siinä on istuttuna. Jaa. 20 vuotta sitten. Niin, me hakkasin auki sitä alueella. Voi perhana. Tässä oli helvetin vanha kuusikko. Tää on Topin perupalsta. Niin, niin. Tuokinhan varjostaa ihan älyttömästi noita noihin kuusen kasvuja. Niin. Jos halutaan kunnon mehtä tehdä tuosta. Runkkoon menee aina kuusi. Menneehän niitä hirveämmin. On tuonne 100 litraa tommoinen. Ei oo. 50. 60. Ei oo tuo enempää. Parempi se tuonne päin kuin akkoon, niin ei tule tuhottua. Ei se miten tärkeä heille ottaa auki. Ei sä tiedä. Sehän saattaa olla. Täältä kun saadaan semmoista märkiä, niin tarvii ottaa tästä vähän sitä yltää, että tuo on helvetti, tuo hoivuu tuolla. Mitä alun perin katsoo. Ai niin, alun perin. Onko siinä tuossa vielä eteenpäin sitten tuossa missä? Siinä alempaa sitten. No ei siinäkin on, mutta ei kehto mennä liian laajaksi tää homma. Siis jos me otetaan, tavoitehan oli joku 10 pistettä. Niin, niin. Niistä saa tulla äkkiä tätä. Kyllä. Niin se 10 kiinnittää siinä reilu 3 kuormaa. Niin. 3, ei ole tule 3 kuormaa. Vaan kyllä tuommoista saat aikamoisen kasaan tehdä kyllä yhteen kuorman. Niin. Pikkusen ripotella. Ei haittaa. Eipä sen ammattimetsuri jos on, niin nehän ei veissaatteet haittaa mitään. No on tuo hyvä nyt kun saat tuon metsurin, niin ei tarvitse. Niin. Et jäät pullaa siitä tuoresta puusta. Niin se on tässä kuivumaa. Niin. Tuollahan ois kanssa. No siitäpä katsotta. Ite. Joo, katsotaan mitä. Kyllä. Miekään pyöräilemässä tuolla, mie katon tuolta miten paljon siellä on tuolla vielä.
Pitkällä se leikkuu sahaa. Ja se ammattimies on ammattimies. Herra Jumala, se liikkuu viuhattattuu sahaa. Saapa tietää, paljonko kankilla tulee. Ajaa.